Mulla oli erinomainen lapsuus ja nuoruus. Mä oon maatalon poika. Meillä oli pieni maatila. Oli lehmiä. Muutama, sanotaan 6-7 lehmää. Oli 2 työhevosta parhaimmillensa. 100 kanaa, se oli vähän niin kuin sellainen vakioluku. Ja sitten oli omiksi tarpeeksi aina joulusika piti olla ja näin poispäin. Eli se oli pienimuotoista sen aikaista maataloutta. Ja sitten siellä pienestä pitäen jo olin isän ja äitin mukana ja varsinkin isän mukana erimoiset töissä, jotta sitä on oppinut. Ja mun mielestä tehtiin ennen vanhaa kaikki kakarat kuulee melkoisesti töitä. No maastohiihto tuli tietysti yhtenä mukana, mutta silloin mä saan kiittää kyllä opettajia. Eihän silloin vanhemmat meidänkaan, en kerinyt värkkäämään minkään urheilukaan, mutta koulusta sain kimmokkeen. Siellä pelattiin lentopalloa, siellä pelattiin pesäpalloa, erimoisia yleisurheilulajia harrastettiin ja totta kai talvella hiihdettiin, kaikkia peuhkattiin. Nuorten sarjalaisena voittiin miesten moukariheiton piirimestaruuden ja monessa muuslais voitin piirimestaruuden. Eli harrastuspohja oli aivan mahdoton, mutta jostain syystä hiihto oli mulle sellainen laji. Mä arvostin sellaista työtä kotona ollessa, jotta sai ruumiillisesti tehdä nuoresta pitäen väsyksiin asti ja sitten sai syödä kunnolla päälle. Ja sen takia minä valitsin hiihdon, koska siinä sai väsyä ja syödä ja ottaa miehestä mittaa. Minä olin 4 vuotta ennen armeijaa. Mun serällä oli puusepän virma. Siellä ollessa mä tein sellaisen, kun sirkkasin yhtä pöydän kantta, niin kun se putosi siihen, se oli kuin suksi. Niin mä tein sen sukseksi ja kirjoitin siihen päivämäärän Kurikassa ja Esko Järvisen lokot ja olympiarenkaat, jota on yksi ylimääräinen ylhäällä että alhaalla. Ja siihen pohjalaasittain R-llä Renople ja kysymysmerkki. 3,5 tuntia keskimäärin oli päiväs läpivuoden harjoittelu ja siihen ei laskettu aamulenkkiä eikä muokkausvoimistelu venyttelyharjoituksia ollenkaan, joka oli päivittäin 0,5 tuntia ja 20 minuuttia aamulenkki. Eli kyllä se täyspäiväistä työtä oli, mutta sitten kun mullakin oli vielä sellainen 2 erikoista harjoittelua, toinen oli tietysti yksi pitkä lenkki, joka oli 5-7 tuntiin kerran viikossa. Sitten toinen harjoittelu, joka oli paljon kovee. Se oli 7x7 minuutin veto täysillä. Ennen ei ollut sykemittaria, vaan se oli maksimaalisen havennettuminen harjoitu. Silloin kun sä meet että vähän meinaa tönkkihin, koordinaatio haviaa, pikkusen löysät, niin koordinaatio säilyy, niin se on precis oikea vauhtia. 2-3 ensimmäistä vetoa kun vetää, niin se on sen jälkeen tullaan huumetöttyrä tänne sisälle, että kun päästään seuraavaan riipaasemaan. Ja mä väitän, että kun sen 7 vetoa vetän, niin sen jälkeen sulla on mahtava tunne. Mä tein taas sen, mä pystyin siihen. Ja kun tiesin, että seuraava päivä on lepopäivä. Eli sä saat 2 yötä nukkua ennen kuin alkaa taas seuraava harjoittelu. Niin se on sitä henkistä latautumista ja psyykkien vahvistamista. Ja väitän, että tällainen harjoittelu, se on paljon kovempi kuin yksikään olympiatartti. Ja sitten se harjoituksen ja levon oikea suhde. Yleensä kun tulee väsyminen ja näin, niin seuraavat lumet pitää vasta sataa ja kesä olla välisen, kun siitä on palautuminen. Tämä on vanhan miehen opetusta ja oman itsensä sukkuroimista ja psyykkisen hallinnan kehon suhteen. Ja mä luulen, että se pelaa tänä päivänäkin. Nämä on vanhoja hyviä opetuksia sieltä vanhoilta ajoilta ja kantaa niin ylä- kuin alamäestä.
Olmenkollen esimerkiksi voitin 6 kertaa, siellä monta kertaa ollut kakkonen ja näin poispäin. Ja Vigelandin puistohiirot, monolitrennet keskellä Osloa. Siellä voitin useamman kerran, eli kyllähän Oslo oli mulle vain ylivoimainen urheilupyhättö. Sitten silloin kun voitettiin kultamitalli, niin se viestiosuus, niin se, siinä oli tappamisen meininki. No sitten Lake Placidin, niin kyllä se. Siellä tuli kuitenkin 2 hopiaa henkilökohtaisella matkalla ja sitten viesti bronssia. Siinä viesti bronssissahan oli myös Wasperi lähti 20 metriä. Mun perhe nappasi kiinni, mutta se jäi sitten. Ja mä vien Länsi-Saksan kietas, että saatiin bronssia. No se sarrasosaan häviö, mä lähdin vissiin. Oliko mulla 5 minuuttia ennemmin lähdin matkaan. Ja mä sain kyllä väliä hyvin tietoa. Mä olin noin 2-3 sekuntia kaiken aikaa jäljissä. Eli kyllä silloin kaikki meni nappiin ja se oli vain omeikka, oli lahjomaton. Jos nyt miettii 74 maailmanmestaruuskisat oli aivan ylivoimaa, niin sinä vuonna vesikelillä ja tuli vesikeli 30 ja Tuumas oli sekin, Magnus sanotti, että mulla oli puusukset ja jäin hopialle. Eli kyllä se hiihto on ollut mulla mahdoton hiihto ihan rehellisesti. Että kyllä noissa arvokisoissa on ollut kovia hiihtoja ja tiperiä tappioita, niin kuin Laharissa 78. Johorin sitä vuoden 100 kilometriä ennen maalia vielä 15 ja vielä 2 miestä meni siinä lopussa ohitte ja 5 sekuntia voittajalle. Eli kyllä sieltä on, yleensä oli mahtava fiilinkä ja mä oon sitä mieltä, että mulla kyllä pää pelasi, jotta se oli tappamisen meininki ja oman itsensä voittaminen riittäkö. Mä oon monta kertaa sanonutkin, että voi Herra Jumala, jos on reenannut hyvin, kaikki tehen, terveys on kohdalla. Maailma on helpoin olla olympialaisessa ja maailmassa joskus. Ei ne tarvitse kuin itsensä sukkurilla hurmastolla antaa mennä. Jos toinen on pareen, niin se on pareen. Kyllä nämä 7-3 tämä kurikas, nämä SM-kisat, pitkä me siirrettiin. Ja se oli uusi hiihtostadioni. Silloin oli vähän luminen talvi ja mä en ollut ikinä siellä hiihtänyt ja harjoitellut metriäkään. Ja erillispäivänä ensi kertaa siellä hiihdin. Ja voitin 2 minuutilla 15 sekunnilla 15 ja missä melkein 5 minuutilla 50. No vielä pidätin pari kertaa noin haastattelukin. Siinä oli sellainen rentoa meininkiä. Ja ne nyt lähinnä ja väkiä oli hirvittävät väärät. Mutta mikä on jäänyt vähemmälle, mä oon voittanut 2 kertaa epävirallisen maailmankapin vuonna 1976. Ja 80, ja ne oli täysin samoja kisoja kuin tänä päivänäkin, mutta ne oli epävirallisen nimessä. Mulla on sieltä 2 Stanley Cupin sormusta, kuule, maailmankapin voittosormusta. Että tänä päivänä oli liian hektistä elämää. Siitä johtuu monet nuo psyykkiset ylilyönnit ja burnoutit ja näin. Ja kateus, sen kun kitkemme ulos. Nautitaan siitä ja nautitaan toisen onnistumisesta. Se ohjeeksi.